Ei, kirkkokierros jatkuu. Tänään on vuorossa minun lähikirkko. Saanpa lähteä tästä pyörällä kohta kirkkoon näin pyhäaamuna. Kirkko on siis Raahen kirkko. Se löytyy tuosta Raahen vanhan kaupungin keskeltä ja näkyy mukavasti kauas. Kirkko on rakennettu vanhan kirkon tilalle. 1912 on otettu tämä kirkko käyttöön. 1908 vanha kirkko tuosta paikalta paloi. Se oli rakennettu 1600-luvun puolivälissä. Tämän kirkon on suunnitellut Johann Stenbeck. Se edustaa kansallisromanttista ja jugendtyyliä. Ja raahelaiset rakensi sen silloin aikanaan sillä ajatuksella, että tämä kirkko ei ainakaan pala. Siinä on käytetty rakennusmateriaalina betonia, tiiltä ja sitten tuosta Raahen saaristosta louhittua graniittia. Lähdetään katsomaan, miltä Raahen kirkko näyttää. Kaunis ja jykevä kirkko on kyseessä. Tänään oli kirkossa aiheena Jeesuksen lähettiläät. Ja Jeesuksen lähettiläistä tulee tietenkin mieleen opetuslapset. Raahen kirkon alttaritaulussa on heitä kuvattu, kun Jeesus tyynnyttää myrskyn ja opetuslapset ovat siellä veneessä hänen kanssaan. Jeesuksen ilme tuossa Erno Järnefeltin suuressa Heräävä toivo -nimisessä maalauksessa on varma. Hän tietää, miten hän toimii Jumalan poikana näiden ihmisten hyväksi, jotka tässä hänen lähellään ovat. Jokaisella opetuslapsella on oma ilmeensä ja oma reaktionsa tuossa tilanteessa. Sieltä voi jokainen käydä katsomassa ja nähdä myös niitä omat kasvonsa, kun Jeesuksen veneessä ollaan hänen turvassaan ja huolenpidossaan. Ja Jeesus toimii elämässä. Tänään Raamatun kohtana meitä muistutettiin kiirastorstain tunnelmista, kun Jeesus pesi opetuslastensa jalat ja antoi opetuksen siitä, miten meidänkin tulisi suhtautua toinen toisiimme. Jeesuksen rakkaus meitä ihmisiä kohtaan on suurta, se on palvelevaa ja se on anteeksi antavaa rakkautta. Ja tuolla mallilla Jeesus lähettää aivan jokaisen kulkemaan elämän tielle ja elämään tätä elämää todeksi, Jumalaa rakastaen ja lähimmäistä palvellen. Tuolla Raahen kirkon katolla yli 50 metrin korkeudessa on ylimpänä kukko. Ja kukko muistuttaa meitä kristillisessä symboliikassa valvomisesta. Valvominen on sitä, että me olemme hereillä Jumalan asialle ja Jeesuksen rakkaudelle. Ja tuo Jeesuksen rakkaus, jota Pietari, joka myös voi kukosta tulla mieleen, kun kukko kolmesti lauloi ja Pietari kielsi Jeesuksen. Pietari sai kohdata Jeesuksen ylösnouseena Herrana ja sai sitten hänen kanssaan lähteä kulkemaan elämän suunnitelmaa ja mitä Jumalalla oli varattuna Pietaria varten, anteeksi antavan ja tuon palvelevan rakkauden voimassa. Näin myös me saamme kulkea sillä rakkaudella, jota meille on annettu, niin me saamme rakastaa eteenpäin. Muutama 100 metriä kirkolta vanhaa kaupunkia ja täällä rannassa ollaan. Merellä on aivan erityinen merkitys täällä raahelaisille edelleen ja sitä se on ollut myös historiassa. Purjelaivakaudella Raahessa oli monta varvia, jossa rakennettiin purjelaivoja maailman merille. Täältä on satamasta lähdetty seilaamaan kohti tuntematonta ja tänne on saatu palata kotiin matkan jälkeen. Tässä rannassa kun seisoo, niin tuolla kaupungin silhuetissa näkyy kirkon torni. Se näkyy kauas tuonne merelle asti. Kirkon torni on ollut yhtenä maamerkkinä osoittamassa merenkulkijoille sitä turvallista väylää. Aivan niin kuin nuo pookit tuolla
saaristossa, niin kirkon torni on ollut yhtenä merkkinä kertomassa, että mitä reittiä kannattaa satamaan purjehtia. Ja näin se tulisi olla tänä päivänäkin. Jeesus sanoo meille, että hän on tie, totuus ja elämä. Ja Jeesuksen sanaa seurakunnassa tulee kuulla ja sen äärellä ollaan. Joten yhä vain sitä turvallista väylää on kirkon torni näyttämässä täällä Raahessa ja joka puolella. Olen tässä Pakkahuoneen museon kulmalla. Raahesta löytyy valtavan hienot museot, niihin kannattaa tutustua. Täällä Pakkahuoneen museossa on yksi kirkkoon liittyvä huone. Täällä on nimittäin Mikael Baltin puuveistokset 1600-luvulta, jotka ovat olleet siinä Raahen kirkossa, joka paloi 1908 aikaisemmin esillä. Mutta yhden remontin aikana ne sitten jätettiin laittamatta sinne ja niitä säilöttiin jossakin siinä kirkon vieressä. Olivat ilmeisesti aika värikkäät, niin niitä ei enää sitten sinne kirkkoon laitettu. Ja niinpä ne säilyi tuosta kirkon palosta ja ovat täällä Pakkahuoneen museolla sitten esillä. Niitä kannattaa käydä siellä kyllä katsomassa, ovat todella hienot ja niissä on paljon symboliikkaa. Symboleita näkyy myös tuolla takana. Tärkeä merenkulun väline on myös tämä ankkuri. Ankkuri on kristillisessä symboliikassa kuvaamassa toivoa. Usko, toivo ja rakkaus ovat ne meidän elämän perustat ja niistä risti kuvaa uskoa, sydän kuvaa rakkautta ja ankkuri kuvaa sitten toivoa. Me saamme olla lujasti kiinni Kristustoivossa ja sitä tämä ankkuri muistuttaa. Näin on käyty nyt Raahen kirkossa tällä kirkkokierroksella. Nyt on 6 kirkkoa jo käyty tutustumassa, vielä 1 jäljellä. Ehkä tiedät mikä se on, mutta en vielä sano ääneen, koska sitten nähdään mikä vielä on jäljellä, kun seuraava video tulee. Eli lähdepä mukaan vielä kirkkokierrokselle seuraavallekin videolle. Mukava kun oot matkassa.